Näin teet PhoneGapilla Android-sovelluksen. Lataa ensiksi tarvittavat työkalut. Hae Googlella Android SDK ja lataa koko kehityspaketti. Hae Googlella Download PhoneGap ja lataa uusin versio. Luo kehittämistä varten oma kansio. Sijoita se tiedostojärjestelmän juureen ja anna sen nimeksi Development. Tarvitset pian komentoriviä eli päätettä, jonka voit avata jo valmiiksi. Kun lataukset ovat valmiita, siirrä ne purettuina Development-kansioon. Muuta vielä Android-kehityspaketin nimi lyhyempään muotoon. Seuraavaksi voit konfiguroida Path-ympäristömuuttujan. Luo Bash-komentotulkille alustustiedosto ja avaa se muokkausta varten. Aseta Path-ympäristömuuttujaksi vanha Pathin arvo, Android-kehityspaketin alta löytyvä Tools-hakemisto sekä Platform Tools-hakemisto. Suorita äsken määritelty komento myös avoinna olevassa komentotulkissa ja tarkista, että Path-ympäristömuuttuja on kunnossa. Nyt voit generoida sovellusprojektillesi koodipohjan PhoneGapin avulla. Siirry päätteellä Development-hakemistoon ja siellä sisällä PhoneGapin Android-kirjastojen bin-hakemistoon. Luo uusi projektipohja Create-komennolla. Kerro ensiksi, mihin projektipohja tallennetaan. Tämän jälkeen määrittele pakkauksen nimi ja lopuksi projektin nimi. Voit tuoda projektipohjan nyt Eclipseen muokattavaksi. Avaa Eclipse Androidin kehittäjätyökaluista. Määrittele sopiva sijainti Eclipsen työtilaksi. Luo uusi Android-projekti olemassa olevalla lähdekoodilla. Valitse lähdekoodeiksi vastikään luodun projektipohjan sijainti. Nyt Eclipsessä näkyy ehjä Android-projekti. Jotta kehittäminen olisi jouhevampaa, voit asentaa Intelin tarjoaman emulaattorikiihdyttimen. Tämä vaihe ei ole pakollinen. Käynnistä Android SDK-hallintapaneeli. Lataa HAXM-emulaattorikiihdyttimen paketit. Lataa vielä emulaattorin levykuva. Suorita seuraavaksi kiintolevylle latautunut HAXM-kiihdyttimen asennusohjelma. Käynnistä lopuksi Eclipse uudelleen, jotta uusi emulaattori saadaan käyttöön. Konfiguroi sovelluksen testausta varten yksi emulaattori-instanssi. Avaa emulaattorien hallintapaneeli. Luo uusi emulaattori. Anna sille nimi. Valitse laitetyyppi. Käyttöjärjestelmän versio. Suorittimeksi voit valita tässä kohtaa Intelin emulaattorikiihdyttimen ansiosta. Valitse kamerat ja muistikortin koko. Aja sovellus nyt emulaattorissa. Aktivoi projekti ja valitse Run as Android Application. Odota käyttöjärjestelmän käynnistymistä
ja sovelluksen käynnistymistä. Nyt voit tehdä sovellukseesi oman ulkoasun. Assets-kansion sisällä on www-kansio, josta löytyy sovelluksen HTML-sivu ja siihen liittyvät oheistiedostot. Avaa HTML-sivu. Poista oletustekstit ja lisää oma div-tagi applikaatiodivin sisään. Avaa CSS-tiedosto muokkausta varten. Poista app-diviltä taustakuva ja lisää sille taustaväri. Avaa JavaScript-tiedosto muokkausta varten. Etsi onDeviceReady-funktio ja poista oletuskoodi. Lisää tilalle oma toiminnallisuus. Katso vielä, miltä sovellus näyttää muutosten jälkeen. Lisää sovellukseesi kameraa käyttävä toiminto. Avaa index.html muokkausta varten. Lisää tekstinpätkän jälkeen uusi nappi, jota painettaessa sovellus suorittaa Ota kuva-funktion. Määrittele kuvalle myös sijainti ja koko. Avaa CSS-tiedosto muokkausta varten. Muokkaa sovelluslaatikko sellaiseksi, että myös kuva mahtuu sisään. Avaa lopuksi JavaScript-tiedosto muokkausta varten. Lisää uusi Ota kuva-funktio. Kerro kameran rajapinnalle, mitä funktiota kutsutaan kuvauksen onnistuessa ja mitä funktiota kutsutaan, jos kuvaus epäonnistuu. Kerro lopuksi vielä kuvan laatu sekä kuvan tallennustapa. Lisää funktio kuva onnistui, joka suoritetaan, mikäli valokuva saatiin onnistuneesti. Aseta tällöin img-tagin src-attribuutin arvoksi parametrina saatu kuvan sijainti muistikortilla. Mikäli kuvaa ei saatu, ilmoita siitä käyttäjälle erillisellä viestillä. Nyt voit kokeilla sovelluksen uutta toiminnallisuutta. Kuva ei ole vielä otettu, joten sen paikka on tyhjä. Paina Ota kuva-nappia. Kameraemulaattori käynnistyy. Nappaa kuva ja valitse se käytettäväksi. Valokuva näkyy nyt sovelluksessa ja voit halutessasi vaihtaa sen Ota kuva-napin avulla. Nyt on sinun vuorosi tehdä oma mobiilisovellus. Katso yksityiskohtaisia ohjeita osoitteesta docs.phonegap.com.